No niin, eli tänään jatketaan eeppistä. Viimeksi pelattiin Uunoa Anteroa vastaan. Nyt me pelataan Teron kanssa tässä pikkupeli vittu Afrikan tähteä. Ei saatana. Siinä on kyllä hetki, kun Afrikan tähteä geimannut. Mutta miten sitä pelataan? Mulla olisi joku ohjekirja. On kyllä nyt niin valkoista tekstiä. Tai totta paskan värinen teksti, että en mä saattaisi mitään selvää. Mutta minkäs värinen nappula sä haluat Teron olla? Okei, joo. No se sit se keltainen, niin mä oon sininen. Mistäs? Sä valitsit minkä nappula sä haluat olla, niin mä valitsen tosta ton... Mä aloitan tuosta Kairosta, niin sä voit ottaa ton... Saako jotenkin zoomattua? Saa. Mikä tää on? Tangieri? Onko se tangieri? No, sinä tiedät näin. Joo, vähän nappula... Nää kiekot on tänne randomilla nakattu, mutta eikä me selvitä. Eikö se ole, että tässä jotenkin... Saa 300 näitä satasia. Vitun. 300 saa. Molemmat. Pistää vaikka sumpino. Sumpino vaikka tälle puolelle, niin mumpino on sitten täällä. Paitsi sitten nyt mä muuten. Nyt kyllä tehdään tämmönen. Snadi-muutos. Noi. Mulla ei hiiri näkynyt äsken. Vähän ehkä järkevämmän näköinen kuin mulla on hiiri. Eli no niin. Mites? No sä voit vaikka aloittaa. Mulla on tällaiset isommat ihmisen kädet, niin mä nyt heitän meille molemmille tätä. Mä ohjaan tätä hiirtä vaikka, niin sano kun mä nakkaan. Mikä sieltä tuli? Vitone! Oho! Eli, missä sä haluat lähteä? Aha! Niinku... Tähän suoraan. Aika villi valinta, ostakko näitä? Selvä. Äijä tietää, mitäs täältä tulee. Vituttais. Eikö sä olet rosvo vie kaikki rahat? No. Nyt nää oot köyhä. Miltä tuntuu? Täällä on tällaisia erityispaikkoja, mutta... Vittu, ne on ihan green. En mitään erityispaikkoja katsota, en mä muista niitä kuitenkaan. Joo, mennään vaan. Mun vuoro. Oho, mäkin nakkasin vitosen. Saako tässä pysähtyä? Okay, aha, no selvä. Pelataan nyt, niin jos molemmat hyväksyy tämän säännön, niin sitten me pelataan niillä. Ei täällä mitään official settejä olla katsomassa. Eli, mikäs vittu tää on se kaikista arvottomi. Missä tää nyt lukee mitä? Rosvo topaasi 300 puntaa. Vittu, mä oon miljonääri. Äijä, no on kyllä Teroon verrattuna. Noniin, sitten sinun vuoro. No sehän meni aika lupaavasti. Sä varmaan tohon siirryt, mä kehtaisin veikata. Vaikka mä en oikein sun taktiikasta nyt tiedä, että kannattaako sun tulla tänne mun reviirille, kun mä oon syönyt täältä kaikki. Kai sä olikin heitit sen vitosen sinne aluksi, niin sä pääsit suoraan tohon. Mä en tosta taktiikasta kyllä tiedä. Mihin se noppa meni? Tossa. Ah, nelone. Voisin taas vaikka pysähtyä tohon ja mulla nyt on pätäkkää, niin voisin vaikka ostaakin. Onko toi niinku, se on niinku tyhjä? Se on tollaan skämmiruutu. Noni, no sitten sinun vuorosi. Oho, kutone. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sulla on tossa, sulla on vaan tosta pitkää kävelyä. Oho, 6. Mihin sitä lähtis? Voisin vaikka mennä... Toho. Niin menee 500 puntaa. Voi helvetti. No nyt me ollaan yhtä köyhiä. Mitäs se menee, kun meillä ei kummallakaan rahaa? Maatie, meritie, vittu, lentoreitti. Lastaa ympyrä. Puna, joo, ellei pelaa haluttaa voi maksaa, hän on odotettava sinne, kun hän voi nopan heitolla onnistua saada. Aha, niin 4, 5 tai 6 pitää saada, niin voi jatkaa. Tai voi avata se ilman rahaa. Okei, okay. Niin sun vuoro. Mikä sieltä tuli? 3. Meet missä? Haa, Bahar el Ghazali mennä. No menepä ihmeessä, ja mikä sun pitää heittää? Saat sä heittää samalla vuorolla. Sovitaan, että saa ihan vitun sama.
Nelonenhan sieltä tuli, eli sä saat se. Hetkinen. Onko tämä nyt se Afrikan tähti? Eikö toi nyt oo se? Miks tää muuttu ruotsinkieleksi? Eikö mulla ole eri ohje? Onhan toi vittu äijä löyty Afrikan tähti, voi helvetti. Eli mun pitää löytää hevosen kenkä ennen kuin sä pääset tasaluvulla jompaa kumpaan noista. Eli, okei. Okay. Mun varmaan kannattaa lähteä tänne päin. Mä menen toho. Sitten teikäläisen vuoro. Miten nyt mestari voi hävitä toisen oppipojalle vielä? Mun pitäisi olla Afrikan tähti jumala. Missä oot? Ah niin, no, sä menet varmaan vittu suorinta reittiä. Sä menet toho. Mä nyt ohjasin sullekin Tero, mutta kyllähän sä varmaan olit tohon menossa. Noni, vittu. Okei, mä jään toho. Ja nyt. Nelonen. Nyt sitä hevosen kenkä. Vittu. Tää näyttää aika pahalta. Sun pitäis nyt nelonen heittää. Eipä tullu. Noniin, sitten minun vuoro. Tone. Noniin. Jostain näistä mun mielestä ehkä saa jotain rahaa, mutta me nyt pelataan ilman niitä vitu ekstra paikkarahoja. Toi oli kyllä vitun kusetusheitto, kun se ei heilunut yhtään. No joku tonne se tuli kuitenkin. Aha. Toi nyt on se. Mä koen kannan näitä ruotsinkielisiä ohjeita, saa mä näen tähän päälle. Onko toi nyt toi rubiini? Se on tonni. Nyt ei ykköstä. Okei. Mä nyt laitan sut vaikka tohon. Sillä ei ole mitään väliä, että mihin ruutuun menee. Kuitenkin on se yhden chanssi kuudesta päästä, niin se on varmaan aika hyvä. Noniin, no mulla on nyt tota pätäkkä. Voisin vaikka mennä tohon. Sinun vuoro. No, nyt ei kyllä heilottanut yhtään. Kakkonen. Mulla on hyvät chanssit. Mulla on kuitenkin tossa kolme paskaa, mitkä mä saan auki. Ja nyt toho, sitten tonni pois. No nyt mä maksoin satase. Ha, on tää tonni. Oliko se tonni? Oli, jos ton nyt on oikee. No vittu, mä oon kyllä miljonääri, mutta ei mulla tuota Afrikan tähteä on. No niin, ei kakkosta. Ykkönen, okei, okei. Jäsiä on vielä. Astattelu vittu. No niin, avataas toi. Tyhjä. Paljon tässä, onko tässä yksi vai? Monta rahaa tässä. Kai siinä on yksi. Näytti jotenkin, kun siinä on ollut enemmän. Toi eikö näyt heilunut yhtään, mä annan sulle armo. No niin hyvä. Tuohon punaisen. Okei, kutonen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okei, se on hyvä, kun sä jätit tonne sun reviin. Nyt ei kyllä taas heilunut yhtä. Voi vittu! Perkele, satana, vittu. Ja vittu lastenpeli, satana. Ikinä näet lahtia vittu sun kanssa, satana, vittu. No, Tero vei kyllä tällä kertaa voiton, että tää oli kyllä aika eeppinen kamppailu. Ei oikein tätä kentän puoliväliä pidemmälle päästy, kun tästä löytyy Afrikan tähti. Niin. Se oli vähän, olisiko täällä ollut jossain hevosen kenkä? Jos tässä, oikein tähän kun olisin mennyt. Mutta mä kuitenkin tulin täältä, niin mä ajattelin, että mulla on isompi chanssi, kun täällä on enemmän näitä vitun kuvioita. Joo, olisi tässä aika lähellä ollut, mutta ne oli vähän tulee huonosti. Joo, onnittelut Terolle hyvästä voitosta. Hyvin pelattu äijä geimasi itselleen Afrikan tähän ja se oli siinä. Heppa!